Espoolainen Kimi Räikkönen on tehnyt tämän vuoden aikana melkoista autourheiluhistoriaa. Alkukaudella Räikkönen voitti ylivoimaisesti Formula Renault-luokan Iso-Britannian mestaruuden. Syyskuun lopussa Räikkönen pääsi testaamaan Sauberin Formula 1-autoa Italian Mugellossa. Sveitsiläistallin päättäjät olivat heti myytyjä suomalaisen otteista ja Formula 1-sopimus syntyi hetkessä. Millä tavalla sinun rakkaus moottoreihin ja moottoriurheiluun oikein alkoi tai syntyi? No kai se alkoi ihan pienen, joskus 5-vuotiaana, että sain tällaisen pienen motocross-pyörän, niin ajeltiin veljen kanssa sitten, kun kummallakin oli omat, niin siinä kilpaa siinä pihalla, että sieltä se pikkuhiljaa rupesi syntymään. Missä vaiheessa karting-autot tulivat mukaan kuvioihin? No, mä taisin olla 8-vuotias suunnilleen, että isän työkaverin poika ja mentiin kattoo kerran ja vihtiin niitä, niin siitähän se sitten alkoi. Seuraavan kerran ostettiin oma auto ja ajettiin veljen kanssa sillä, mutta se oli vähän hankalaa, kun oli niin iso pituusero, että piti hankkia kummallekin oma auto, että päästiin kunnolla vertaille toisiamme sitten. Että silloin kun pojat oli pieni, niin me käytiin jo paljon kattoo jokiskilpailuita. Mulla oli kaveri, tai mä olin yhden kaverin mekanikkona ja ne on ollut ihan pienestä asti siellä mukana, että et kai se on sieltä lähtenyt. Äidin maidon mukana? Joo, itse asiassa Paula odottikin Kimiä, kun oli jo mukana paljon. Et, kai se pörinä on kuulunut sinnekin. No, ensimmäisen kerran oli vuonna 1995, että mentiin yksi kisa ajaa Eurooppaa. Et se oli Monakossa tommonen kutsukisan tapane, että siellä puoliksi sitä F1-rataa ja siellä varikolle oli tehty rata, että siinä ajettiin yksi kisa ja sitten siitä eteenpäin 98-vuotiaan asti ajettiin ulkomailla. Tuntuiko silloin, kun ensimmäistä kertaa siellä Monakossa ajoit, että aina vielä palataan joskus isojen autojen kanssa? No olihan se varmaan haave aina, mutta ei se ollut mitenkään silleen, että mikään pakko, että kai sitä haaveilee jokainen siinä vaiheessa. Karting muuttui jossain vaiheessa sinulle jo puolittain sitten ammatiksi. Joo, että se oli siinä 98 vuonna, että se Peter de Bruyne kysyi, jos mä halusin ajaa sen tiimissä silloin. Ja se oli hyvä kohta, että siinä saa aika hyvin tukea, ettei tarvinnut itse maksaa kuin matkat ja renkaat oikeastaan. Että sai paljon halvemmaa sitten kauden, että muuten ehkä olisi ollut mahdollisuuksiakaan enää jatkaa. Että. Kuinka suuri vanhempien ja tukijoiden merkitys oli siinä vaiheessa, että yleensä pystyit Suomesta lähtemään johonkin suuntaan? No olihan se, että ei oikein meinannut löytyä millään sponsoreita rahallisesti. Sitten löytyi yksi mun serku lisää, että tuo Rapala, että se auttoi henkilökohtaisesti niin kuin tosi iso osa. Et ilman sitä ei olisi varmaan päästykään mihinkään Eurooppaan 96 vuonna ajaa, että olisi voinut lopahtaa koko homma siihen. Että tietenkin vanhemmat laittoi kaikki, mitä löytyi. Että. Basically, it was a little bit lucky, really, because Peter Collins from Formula One, he used to be with Lotus, he recommended this young Finnish guy and told us how incredible he was in karts. You know, I mean, Kimi, when we looked into the history of his karting and found that he never really was with a total works package, and to achieve the results he did, we thought we'd give him an opportunity in Formula Ford to see how good he was, and when we did, we was really impressed. Räikkösen suoritukset kartingissa herättivät suurta mielenkiintoa, joten espoolainen sai mahdollisuuden kokeilla myös oikeita formula-autoja.
Yhteistyömanageri Steve Robertsonin kanssa toimi mainiosti ja kilparadoilla alkoi syntyä tulosta jo ensimmäisen kauden lopussa. Vuonna 1998 sinun elämäsi astui myöskin herrat David ja Steve Robertson. Millä tavalla tämä kontakti syntyi? No, ne aloitti itse asiassa sen, että ne soitti ja kysyi, että jos olisi kiinnostusta alkaa niiden kanssa yhteistyöhön. Sitten mä tapasin ne ekan kerran ja siitä se lähti pikkuhiljaa sitten, että ne tarjosi testin Formula Fordilla, että jos menee hyvin, niin tulee hyviä aikoja muutenkin. Ne on tyytyväisiä, niin sitten ne ottaa sinne ja rupeaa toimimaan managereina. Että meni sen verran hyvin, että ne halusi ottaa, mutta siitä se on lähtenyt pikkuhiljaa sitten ylöspäin. Vuosi 1999 oli harjoitteluvuosi tavallaan isoissa autoissa. Siellä oli Formula Renaulta ja vielä karttinkia ja Formula Ford-luokkaa. Millaiset muistot sinulla jäävät tuosta vuodesta? No, loppujen lopuksi ihan hyvät muistot, mutta oli se aluksi vähän vaikeaa, että oli eka vuosi isoissa autoissa ja neljän kisan jälkeen keskeytettiin kausi, että kun ei auto pystynyt voittamaan, niin aluksi vähän tuntui siltä, että loppuukohan tämä koko homma siihen, mutta sitten oli kuitenkin tehty, managerit teki jo sopimuksen talvisarjasta silloin keskellä kesää sen tiimin kanssa, mikä voitti loppujen lopuksi sen Formula Renaultin mestaruuden, että sen tiesi, että on ajohommi jonkun, täytyy vaan odottaa nyt puoli vuotta, että pääsee taas autorattiin. Sitten mä ajoin siinä samaan vähän kartingiin Suomessa ja Euroopassa, että pysy vähän tuntuma tallessa. Sitten vielä tuon Formula Fordin festivaali. Että kyllä siitä ihan hyvä maku jäi loppujen lopuksi, vaikka aluksi oli vähän tyhmistynyt tunne, kun ei ole mitään hommia. Itse asiassa tuo talvisarjahan oli melkoinen tyrmäysisku. 4 paalupaikkaa, 4 nopeinta kierrosta, 4 voittoa, eli totaalista ylivoimaa. Kuinka se oli oikein mahdollista? No, tietenkin se tiimi on tosi hyvä, ne tiesi kaikki hyvät jäädät ja auto toimi tosi hyvin ja mä tiedän sen radan aika hyvin, kun mä oon siellä suurimman osan testannut oikeastaan Doningtonissa. Niin kyllä mä sitä ajattelinkin, että se hyvin tulee menemään, mutta mennyt ihan niin, että se olisi niin helppo homma ollut sitten loppujen lopuksi. Renault-sarja 2000, se oli taas uusi haaste, koska nuo autot muuttu teknisesti aika tavalla. Millainen tuo Formula Renault-auto on noin lyhyesti tekniikaltaan? No, hiilikuitunen runko ja sitten kaikilla on samanlaiset rungot ja moottorit, 2-litraiset moottorit ja sitten ihan siipiauto, että suorat vaihdelaatikot, missä on 6 vaihdetta, niin onhan ne niin kuin ihan eri luokkaa kuin ne viimevuotiset Formula Renaultit, että nyt voi vertaa paljon enemmän kilpailuja, että ne näyttääkin Formula 3:lta aika pitkälti ulkoa päin. Ehkä niissä kierrosajoissa on 3 verrattuna niin nämä kuin ehkä joku 4 sekuntia ero, että se on ihan hyvä semmoinen askel eteenpäin siitä. It's been his consistency, I would say, and certainly in races. And his one-off qualifying laps are very, very good, but his consistency in the races has been probably the thing that's allowed him to finish quite so far ahead of the opposition in some of the previous rounds. It's been quite astounding, to be honest. 17 seconds at Donington was pretty amazing, to be honest. It doesn't happen very often, but that's a big lead. And as a person, how is he like? He's very serious when he has to work, but he likes a bit of a giggle every now and then. He's he's quite a top man, actually. Good guy. I think as a racing driver, everyone improves when they win as frequently as Kimi does. I mean, I think you see Kimi strut around now with the confidence he has and the self-belief that he will go to Formula One. There's no doubt about that. As a person, of course, when we first became aware of Kimi, his English wasn't as good as it is now, so that's improving, of course. And he's growing. He's growing all the time. He's winning. You also work with Formula One driver Jenson Button. What is a common things between Kimi and Jenson? Well, I think for sure they're both immensely talented.
I said, well, we took them both out of karting, and we could see straight away. I mean, I've raced for many years myself. I mean, I think raced with the likes of Mika Häkkinen and Mika Salo very closely, and the likes of Michael Schumacher. So I think I have the ingredients to know to spot someone who's very, very talented. And I could see both with Jensen and Kimi, like I say, how talented they are. Although they're a completely different style, Jensen is more like a Prost-like style, and Kimi is like a Häkkinen come Salo. He's very, very aggressive. Unbelievable to watch, and I think he has the potential not just to go to Formula One, but to be a Finnish world champion for sure. Is there something that he have to improve as a person, as a racing driver? Of course, he's very young, 20 years old. Well, I think obviously experience. I mean, as he goes up through the racing ladder, in terms of working with your engineers, that you need a bit of experience with that. In terms of outside the car, because Formula One is not just a case of driving a car. I think you have to deal with the big sponsors. So maybe that way a little bit, but outside of that, in terms of driving, his skill is, like I say, I haven't seen many people as talented as Kimi Räikkönen.